No niin, tervehdys taas ja tervetuloa seuraamaan. Pelataan Silent Hill. Joo, ja tosiaankin viime jaksossa meille kerrottiin, että tai tapasimme Michael Kaufmanin, joka on näköinen tohtori täällä Silent Hillin sairaalassa. Ja tosiaankin nämä ilmiöt, jotka tää Silent Hillissä on tapahtunut, eli noi oudot olennot ja toi lumen sataminen ja niin poispäin, niin ne on kaikki tosiaankin vastikään alkaneita. Ja saimme selville siis, että Harry Masonilla on oli vaimo, mutta hän kuoli 4 vuotta sitten. Ja täällä on tosiaankin tää, no täällä on first aid kitti, ja sitten täällä on tää kartta, jonka mä silloin ekalla pelikerralla niin unohdin ottaa. Tai no, ei itseasiassa, mä en unohtanut, vaan mä en löytänyt sitä edes. Tai no, tavallaan mä unohdin, koska mä enkä unohdin käydä katsomassa joka ikisen nurkan, joka on jutelin jokaisen pelin sellainen perussääntö. En mä tiedä, onks, niin tuli vaan mieleen niinku tosta, että kuin monella teistä niinku on sellainen, että kun mulla on aina, kun mä pelaan jotain mulle niinku uutta peliä, niin mä yritän ensin niinku etsiä sen reitin, jonne mun pitää mennä. Sit kun mä oon niinku todennut, että niinku yli 70% varmuudella, että tonne paikkaan mun täytyy mennä, niin sit mä tutkin kaikki muut huoneet ja paikat. Et mulla on vaan jotenkin sellainen, että mä haluan ensin niinku tutkiin kaikki. Ehkä siinä on joku sellainen pelkää, niin että jää jostain paitsi tai jotain. Mutta tosiaankin. Meidän pitäisi nyt tehdä asioita täällä sairaalassa. Mutta emme pääse tota kautta, koska ovi on lukossa. Tai no, ei se ole lukossa, vaan se on jumissa. Jammed, kyllä, jumissa. Voisin heittää tyhmän hilloläpän, mutta en viitsi tässä, koska olemme aikuisia ihmisiä ja hyvin vakavahenkisiä sellaisia. Ja täällä ei ole mitään kiinnostavaa, sanoo Harry Mason. Niin homosti, että silenttiäkin hävettää. Tarkistan koko ajan karttaa. Hei, pääseks mä naisten vessaan? No. Tuolla naisten vessa tuolla oven takaa. Hei, pääs mä jossain vaiheessa varmaan. Se on portaat ainakin. Ja tämä on niin sieltä se tuli. Anteeks. Mun pitäis läpsästi itteeni, kun mulla on headset päässä, niin en mä viitti. Mikäs tää on? Ai! Hospital basement map. Miksi ne tarvitsee erikseen basement mapia? En mä tiedä, tää näyttää jotenkin niinku vähän... Onks tää paperilattia tai jotain? En mä tiedä. Vähän tällasen niinku tunkkasen oloinen paikka. Se on mä ostun tosta sumusta, joka tulee niinku seinien läpi. Uskoa pois, Silent Hill 2 se on paljon pahempi. Hei! Hei, kattokaa, jotain pöydällä. Se on... Oikeesti, siis... Toi näyttää ihan jotain muoviselta, ihan kun se olisi tehty sellaiset niinku... kertakäyttömuovista. Hei, mutta se selittäis aika mones niinku tuli roolipelissä, kun se... Jos sulla on joku avain, niin sehän menee niinku joku... Tuli vaikka chest key, niin sehän... nehän menee aina niinku rikki heti. Ja se selittäis aika paljon, et jos ne on tehty jostain kertakäyttömuovista. Se on pakko olla. Tai sit ne lukot syö niitä avaimia. Ja tosiaankin tää onks tää? Täällä on vielä vissi mitä pahiksi. Tai no, vihulaisia. Ja hetkinen. Keittiö. Oh yeah.
löydämme muovipullon. Se näyttää taas, että Fanta vai Jaffa-pullo. Health drink! Health drink, joku on varmaan niinku... Niin jos ne on potilailla tehneet health drinkistä tai soppaa. Tai sinne tekee sopasta health drinkia. Ei niinku massa tuottaa sitä tää niitä. Mutta ei health drinki voi massa tuottaa, se on väärin. Ja... Oho! Täällä on vähän... Onks tossa jotain? Kun en mä tiedä, se... Se on muuten jännä näissä peleissä niinku, että sä huomaat selvästi, että mitä pystyy tutkimaan ja mitä ei. Et siinä on jotenkin sellaista niinku... Niinku esimerkiksi tässä niinku... Ja tää lattia on... Jotain... A glass vial lies shattered. Like my memories. Jos tajatte referenssi, niin aika siisti. Silent Hill-peli ja Shattered Memories. Silent Hill Shattered Memories. Joo. It's not just broken, it's smashed to bits. Okei, elikkä tossa on toista punaista nestettä. Se ei ole verta, vaikka kauhupeli on kyseessä. Ja... Ton voi jättää tohon, mut koska mä yritän saada parhaimman mahdollisen lopun, niin me otamme... Käytämme... Ja... Tää on muuten huvittavaa. Se on siis levinnyt ihan selvästi lattialle. Ja Harry Mason, niinku tossa lukee, että se ottaa jäljellä olevan nesteen... Tän jäljellä olevalle neste on tyhjennetty pulloon. Elikkä, joo. Se on lattialla siis. Ja... Sitten, mitäs tämä on? Niin... Kattokaa siis... Okei. Okay. Mä muistin, että olisi ollut täynnä. Mut kumminkin, siis aika hyvin Harry on saanut niinku otettua näitä tuolla nestet, kun sitä on aika paljon verrattuna, että se on niinku lattialla tasaisesti. Mut toisaalta, jos se rikkinäinen, se lasipohja, joka siinä oli, niin jos siinä oli jotain, niin kyllä siitä sai. Saa varmaan ihan hyvin. Ja tosiaankin tota ei tarvitse tehdä, mut jos sä haluat parhaimman pelin lopun, niin sun on pakko. Minne sitä vieläkään? Onko sitä basementtiin? Joo. Emme tee sitä ihan vielä. Käydä katsoa, että oliks se niin, että tästä sai... Machine, it doesn't work. Depending on, it doesn't work. Elder doesn't appear to be working. Eipä tietenkään, koska olemme Silent Hillissä. Eikä täällä edes lukot toimi. Use the basement key. Oh yeah. Oi, kattokaa nyt tätä kuvakulmaa. Dun dun. Siis Silent Hill oli aikoinaan tunnettu just näistä kamerakulmistaankin, että se osasi käyttää niitä hyvin. Op. Anteeksi, kirjoitin. Torakka! Haulikko! Siis... Harry meissä taisi jotain jättiliskoja vastaan, mutta sitten joku torakka niinku... Että tää ihan niinku sanattomaksi. Paskat housussa menee Harry Mason siellä. Noi. Siis... Haulikolla pitää ampua tollasen. No on se aika. En mä tiedä, siis... Kai torakat jotain... Kyllä torakat jotain tautei levittää. Onks mä ihan väärässä nyt vai? Ja okei, minnes... Jospa me käydään ihan tällaisessa... Kun täällä on nyt... No, täällä on täällä 5 huonetta. On... Mikä nyt? Se ei tavallaan huone, mutta on toi... hissi. Sitten on generaattorihuone, sitten on boilerihuone, sitten on säilöntä, tai tuollainen noin kuin säilytystila, ja sitten on ruumishuone. Niin jos mennään siinä järjestyksessä, että kokeillaan mennä tänne hissiin, mutta aika hienot hissit, niin kuin kellariin. It's the basement. Mä en tiedä teistä, mutta en mä kyllä ruumishuoneella olisi olla töissä. Siis... En mä tiedä, mun mielestä se on jotenkin...
niinku meikä sinänsä niinku siis en mä niinku sellatti niinku kauheesti niinku usko tosi niinku sitten niinku syvällisesti uskottaisiin henkiolentoihin ja mut kyllä siinä vähän olisi jotain niinku et kyllä mä niinku tykkään uskoa tollasiin niinku tyyliin aaveisiin esimerkiksi, koska no tieteellisesti esimerkiksi on todistettu niiden niinku olemassa olemuutta, mut ei toisaalta niiden olemassaoloakaan. Et joo. Muutenkin se tekee elämästä vähän jännempää. Okei, tässä nyt kysytään, että halutaanko me painaa vipua. Ja me painettiin näköjään vipua. Joo, onks tää valot? Ei ole, koska olemme Silent Hillissä. Ja boilerhuoneeseen pääse. Ja varastohuonekin varmaan ruostunut ovi lukkoon. Kyllä se on ruostunut lukkoon. Ja... Oho, emme pääse ruumishuoneelle. No voi perse. Mä olisin niin halunnut mennä sinne. Hei, tästä hissistä tulee vaan... Ota, mennä takas. En mä tiedä, tästä tulee vaan jotenkin... Metal Gear Solid 1, kun on toi... Psykomanttisia vastaan, kun taistellaan, niin... Sitähän ennen tulee toi... hissi. Tää on muuten aika siistiä, että tässä on tällainen niinku nuolisysteemi. Mut joo, me mennään näköjään sitten ykköskerroksessa. Me oltiin ja me ollaan basementissa oltu, joten menemme kakkoskerrokseen. Ainakin niin mä toivon. Ja muistelisin. Aika nopea hissi muuten. Onko täällä mitään? Tää on odotushuone ja taas toi pikselöitynyt... Nää pikselöityneet muijan kuin... Hei, mutta mä en tiedä teistä, mut... Niin kun... Nuorempaan mä pystyn pelaamaan tämän pelin niin kuin ihan... Niin kuin helposti läpi, mut... Niin kuin, nyt alkaa tuntua vähän karmivalta. Siis onko se jotenkin, saatte, että jos niin kuin... Mä en ollut silloin tarpeeksi kypsä ymmärtääkseni niin kuin tämän pelin tällaista... Niin kuin, siis... Kauhua. Et... Niin kuin sitä kauhunlaatuista, sellaista psykologista kauhua tai sellaista, että... Mä jotenkin alkaa pureutua pikkuhiljaa, että toi kyrmä fäli. Mä en tiedä, että johtuuko se kanssa siitä, kun mulla on easy cap ja se on niin jäätävä paska laite, että se vetää kylmät väreet mun selkäpiihin. No sit mennään kolmoseksi tän viimeisen kerroksen. Et tää kai sit on jotain. Tästä on... Joo. No. Kai sit sä kellon, jos pitää tehdä vielä jotain. Mitä? Oh. Ai niin, tässä oli tää! Mystinen neljäs kerros. Tossaanko kryptistossa elämässä, oikeassa elämässä noi toimisto olette? Ja oliks tää näin, et... Jaa, noni. Paskan värjäämät seinät. Ei muut selitys kuin, että tervetuloa taas Silent Hilliin. Joo, itse asiassa tähän voisi olla ihan hyvä lopettaa tämä jakso. Koska... Cliffhanger. Mitä tämän... Oven takana odottaa. Haisevatko nämä seinät oikeasti siltä, miltä ne näyttävät? Onko Harry Mason ja Silent kusessa? Sen saatte selville ensi jaksossa.